Remo täällä, ja nyt on aika lähteä tahkoamaan sitä ykkösdivaria. Mä koitan tässä videossa ottaa vähän semmoisella taktiikalla, etten mä puhuis kauheen, no, niinkään kovalla äänellä kuin aikaisemmassa videossa, niin koittaa ottaa kato rauhallisesti. Mä koitin tätä joskus viimeksi NHL 15 tämmöstä metodia yhdessä Elite Cup-videossa, jos joku vastaavasti muistaa. Tosin siihen tuli kyllä kommentteina vaan, että mun videot on parempia silloin, kun mä vaan huudan ja räyhään täällä, mutta en. Katsotaas, miten tulee käymään nyt näissä kahdessa pelissä, kun aloitetaan tää ykkösdivari. Siis tänään on tullut ennakkotilauspaketti. Avataas tää. Tää tulee Ryan Miller toisena. Ja Grice toisena. No, eipä mitään ihmeellistä sitten täältä tältä erää jälleen kerran. Joukkue on sama kuin edellisessä videossa, eli sitä ei tarvi katsella nyt enempää. Mä mietin, että olisi sen voinut sen sinne jotain pieniä vahvistuksia tehdä, mutta katsoo nyt, että miten nämä kaksi ekaa peliä menee. Että jos näissä ei tule tulosta, niin sitten voidaan katsella, että varsinkin sentteriosastolle, että jos sinne laatis vaikka vähän parempia aloittajia, niin että miten ne sitten parantaisi joukkueen suorituskykyä. Vastaana Matofaka, Dirty Bastards, tähän ekaan peliin. Oi, kuinka huvittava joukkueen nimi ja PSN. Sieltä löytyy Victor Hedman ja Syrkys Crunchin paidoilla, eli Tampano Farmi-jengin paidoilla. Ja mulla on yhä Lindraa, se Modano täällä. Joo, eli perus ykkösdivari. Meininki, nähtävästi herra on aika hyvä. Kampittamalla jäähyn heti tähän alkuun, eli tää on aina se hyvä puoli. Ehkä se ainoa hyvä puoli siinä, että ottaa vähän rauhallisesti. Niin se, että vastustajat tuntuvat olevan niin kovin aggressiivisia täällä ykkösdivarissa, että oho, kylläpäs päästi mut helposti läpi siellä, ja Lindros pistää 1-0 tässä. Toi on siinä, kun pitää sitä R1:stä siellä niin paljon painella, niin se johtaa siihen, että ei pääse niin nopeasti liikkumaan siellä kentällä, niin oho. Ai ai, huonoa pelaamista. Voi voi. Täältä tulee Lindros noin ja vetää tolppaan lämärillä. Mutta Kessel tekee sen jälkeen kuitenkin johtomaalin. Oho. Ja ei. Ja näin johtoasemassa ensimmäisen erän jälkeen. Ensimmäisessä ykkösdivarimatsissa. Ja tässä on niitä vähintään. Jos kaikki menee optimaalisesti, niin vielä se 83 eli 23 tämän jälkeen vielä jäljellä, jotenka aika alkutekijöissään tää kausi vielä on. Herra on kyllä aggressiivinen kiekon kanssa, se on myönnettävä. Sä jäät sun Heitmanilla vähän jälkeen siitä ja pääs kuitenkin. No niin, Grossman puolustaa. No, ei se hyvin kyllä puolustanut. Miten voi Bylys epäonnistua noin pahasti? Siinä vähän veto epäonnistuu. Viimeiset sekunnit. Herra koitti lämätä sieltä ja tasatilanteessa, eli vastustaja voitti tämän toisen erän sitten 1-0. Erittäin ovelalla suorituksellaan. Ja näin tästä viimeiseen ratkaisuerään jännittävässä tilanteessa. Oikeastaan on kyllä vaikeeta selostaa tälleen. Mä oon ihan hermorauniona täällä oikeesti. Ei vaan Modanonkaan nopeus nyt ihan riitä. Ja näin, se menee sitten snipilla johtoon. Ja näin, 4 minuuttia ennen loppua saan PM:n, koska no, se ohjattiin sisään ihan silleen, että mä en tiennyt siitä käytännössä yhtään mitään. No niin, tästä näin läpi. Tuleeko herra maaliin? Ja siitä ei tuli jäähän. No, peräti rangaistuslaukaus. Okei, no. Tässä ollaan. Mitenköhän tuo tilanne oikein tapahtui? Tuo on kyllä yksi ovelimmista rankkaritaktiikoista, mitä olen nähnyt kerta kaikkiaan. Se tekee tuon liikkeen, niin se vaan niinku sivaltaa. Oi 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 oi. Aha. Tähän meni mahdollisuudet. Katsotaan, jos tästä se yhden pisteen saisi. Tuskinpa saa.
17 sekuntia. Mulla on ihan hyvin nää aaveet täällä tulilla, että... Aha, tosta olisi varmaan kannattanut vetää sitten forehandi. Peli aika päättyy. Yksi piste on tästä. Tilastot sanovat, että mun olisi periaatteessa pitänyt vähän paremmin pärjätä tossa pelissä, mutta... Ja nyt pelataan jatkoaikaa 4-4 vastaan, niin tää on yllättävän hyvä. Siihen se päättyi sitten näin. Ei mahtanut mitään. 0-0-1 taas, kun olen selostamassa. Katsotaas nää... Loppustat sit tosta. Ykkösdivarikauden avaus tappiolla. Katsotaas tän statsit. Veikkaan, että ne nyt ei kauhean hyvä oo. Divisiona 1. 2 liigamestaruutta, 190-622. Ihan jees, ja silloin liigamestaruuksia, niin... Tarkoittaa sitä, että se oli ihan hyvä pelaaja. Elikkä meillä on täällä lahjoitus. Semmoinen tekijänä on GoDride 12, joka haluaa lahjoittaa siis sen Simonsin ja Mike Hoffmanin. Joo, ne on ihan laatupelaajia. Ne on ihan ok hyviä pelaajia. Että ei siinä, kun ne täältä löytyy. Jotenka kiitokset tästä lahjoituksesta GoDride 12:lle. Ja Simons ja Hoffman, niin mä heitän ne kokoelmaa ja katsoo, mitä niillä sitten myöhemmissä. Että ehkä niitä voi käyttää vaikka jossain teambuildissa jatkossa, mutta muuten niin kiitokset tästä. Seuraavaa matsia vastaa Svirnov 28 Evolution nimisellä joukkueella. Ja silloin Rod Brindamour, parhaana pelaajana, eli sankari pelaaja siellä. Mahtavaa, kerta kaikkiaan. Fili-jengi, no totta kai Brindamour pelasi Philadelphiassa aika pitkään. Aha, se pääsee sieltä läpi ajoon. Eipä tee. Oho. Mä katsoin, että mä melkein sössin ton paikan tossa, kun herra päästi mut ihan helposti läpi ajoon ja mietin sitten, että... Jaa, että enkä mä tosta saisikaan sitä paikkaa, mutta maali tuli kuitenkin. Ei ihan niin silleen kuin olisin halunnut, mutta kuitenkin jätkä loukkaantuneena siellä. Aika brutaalia. 1-0 ekan erän jälkeen. Tää on siis paljon heikompi kuin se edellinen vastustaja, mutta varmaan kuitenkin tuun häviämään. Katsotaan miten käy tässä. Ja näin Carteri 2-0 lämärillä. Jepsis jepulis. Kyllä oli kova tykki. Mä ajattelin, että tossa olisi kyllä kannattanut ottaa maalivahti haltuun. Se voittaa, mutta kyllä jokaisessa aloituksessa tällä hetkellä. Toki se aloittajatkin on parempi. Siitä niin vaan Kesselille. Maalille? Mikä maalille? Herranen aika sentää. Ja ei, meillä löydy siitä. Ei vaan oikein. Onko tuo kiekohallinta puoli nyt oikein toimimassa tässä? Toiminnassa tässä. Hienoo. Mutta me Johan vielä toisen erän jälkeen. Katsotaan miten viimeisessä sitten pääsiorittissa olet huono. No näin, siitä läpi. Ja 3-1 johto kolmannen erän puolivälissä. Oho. Ja näin, no 4-1 siitä. Tämä kyllä valaa kerta kaikkiaan itseluottamusta. Tämmöinen johto. Aivan täysi katastrofi oli tuo taas, mutta vielä on kahden maalin johto. Aha. Oi, Kapori pamauttaa hienon maalin. Vastakkaiselle puolelle Van Timer siitä. Viimeinen minuutti, yhä 5-2. Ja siitä vielä yksi lisää. Tämä oli voitto. Tämä oli voittopeli. Oho, tuli siinä. Ja näin. MM-osa 19 on siinä. Tämän jälkeen on enää yksi osa jäljellä. Ja sen jälkeen jaksetaan keskittyä seuraavaan 8 otteluun sitten. Katsokaatte, mä tarviin 13 pistettä nyt 8 pelistä liigamestaruuteen. Se kuulostaa kyllä semmoiselta, että vaan käytännössä... kaksi niistä periaatteessa saa hävitä, mutta kattokaas, niin mä en tiedä. Voisi nauhoittaa ne kaikki ykkösdivarin matsit ja tehdä sitä
vähän pitemmänkin kavalkaadin maaleja vaikka ennen sitä viimeistä osaa. Mutta ehkäpä katsoo, mitä siihen viimeiseen osaan sitten keksii. Tältä erää, tähän näkemiin tältä erää. Ja sitten varmaan mä voisin tehdä silleen, että pienet kollaasimaalikoosteet niistä kaikista seuraavista matseista, mitkä nyt johtaa siihen viimeiseen ratkaisupeliin, missä mulla on paikka varmistaa se mestaruus. Mä kuvaan sen ratkaisupelin ja selostan sitten sen suorana. Mutta muuten niin, se oli tässä ja loppas. No,